Joo, eli tässä on tällainen 5 perusperiaatetta tai niin, Leanin perusperiaatteita ja tota, tästä nyt vähän tätä niin kuin kehikkoa, miten tämä menee. Eli kaikkihan lähtee siitä asiakkaan niin kuin näkökulmasta, pitäisi miettiä, että mitä se oikeasti odottaa siltä yritykseltä nyt ja tulevaisuudessa ja vielä, että mistä ne niin kuin oikeasti valmiita maksamaan. Että se kai siinä idea on, että sinne tuloslaskelmaan jäisi viivan alle plussaa. No, millä lähdetään liikkeelle, niin tässä Leanissä puhutaan tällaisesta niin arvovirrasta, eli nimenomaan sitä arvoa tuottavaa tekemistä sieltä pitäisi sitten niin kuin koittaa nostaa suuremmaksi kuin ei-arvoa tuottavaa. Ja te olette tässä jo niin miettinyt ja viime kerrallakin toivon mukaan katsoitte niitä niin kuin prosessien määrityksiä ja tällaisia, niin nehän nyt on niitä toimintoja, mitä se tuote vaatii, että se valmistuu ja menee sinne asiakkaalle. Eli tämä on sarjatoimintoja, millä sitä tuotetta tehdään niin kuin valmiimmaksi ja saadaan asiakkaalle. Tässä nyt on ajatus, ja me tuossa puhutaankin virtaustehokkuudesta ja puhutaan myös sellaisesta kuin resurssitehokkuudesta heti kohta parin kalvojen jälkeen. Mutta periaate on, että saataisiin silleen, no palataan tuohon, eli pyritään niin kuin tällaisesta suurista erätuotannoista vähän niin kuin pienempiin, palastelee se pienempiin palasiin, että se saataisiin nopeammin sen koko ketjun läpi ne tuotteet. Eli pyritään tällaiseen imuohjaukseen. Se iso juttu nyt tuossa on, että tehdään tuotteita, kun niille oikeasti on kysyntää. Eli tehdään tarpeeseen, eikä tehdä sinne varastoon. Tämäkin aukeaa tuossa vähän paremmin tulevilla kalvoilla. Ja tietysti pyritään täydellisyyteen, eli tämä on tätä jatkuvaa parantamista, mistä nyt on puhuttu jo vuosia. Nämä kaikkihan on tosi niin kuin vanhoja juttuja, ettei nämä silleen uusia juttuja. Ainoa, mikä tässä nyt on vuosien saatossa kehittynyt isostikin, niin on tietysti niin kuin tällainen niin kuin automaatio ja ohjelmistot ja tämän tapaiset asiat. Mutta sekin, että niin kuin niitä ohjelmistoja ja automaatiota pystytään hyödyntämään siellä yrityksessä, niin vaatii sen, että siellä on taustalla niin kuin vankka tieto, mitä niiltä halutaan. No joo, tuolla keskellä on sitten arvo, eli niin kuin koko aika kun tätä mietitään tätä hommaa, niin pitäisi niin kuin miettiä, mikä se meidän tavoite tälle on ja mitkä on sen yrityksen arvot ja niin kuin peilata niitä toimintoja niin kuin, tätä arvoa ja tavoitetta silmällä pitäen. No joo, sitten mennään tuohon liinaukseen. Puhutaan hukasta ja ylikuormittamisesta ja tuotannon epätasaisuudesta. Ja tässä tämä hukka on tällainen, mihin, niin kuin, mikä on ehkä se helpoin ja sellainen niin kuin, yksi oleellinen osa tässä, mutta tässä kun on itsekin aika monta esimerkiksi opinnäytetyötä ohjannut tämän teeman puitteilla ja siellä on ollut vaikka isona otsikkona se liini, niin se pyörii oikeastaan pelkästään tämän hukan poistossa, kun siihen kyllä kuuluu tuo ylikuormittaminen ja tuotannon epätasaisuuskin oleellisesti. Mutta tässä liinihän on lähtöisin Japanista ja sieltä niin kuin sotien jälkeisestä ajasta, kun siellä ruvettiin niin kuin aika syvältä kuopasta kaivamaan sitä heidän teollisuutta sille, että ne pääsisivät niin kuin kilpailukykyiseksi. Ja Toyotan tehtaat nyt on se yksi tällainen liinin lähde, mistä nämä aika pitkälti kaikki asiat on tullut. Ja he siinä aika hyvin onnistukin saamaan sitä toimintoa menemään parempaan suuntaan. Että siellä onnistuttiin rakentamaan sellainen niin kuin kulttuuri, mikä tuki sellaista jatkuvaa parantamista ja laadukasta ja tuottavaa tekemistä. Toyota sinällään oli
aika niin kuin hyvässäkin maineessa kestävyyden ja varmaan niin kuin tai se oli sellainen niin kuin perusvarma auto, siihen voi luottaa ja Suomessakin se niin kuin aika monta vuotta taisi olla eniten myyty auto. Tuossa Toyotan siinä laadukkuudessa tuli pieniä notkahduksia jossain vaiheessa ja sitä ruvettiin sitten miettimään, että mistä se johtuu, niin se johtui siitä, että kun niitä Japanissa tehtyjä autoja, tehtaita, niin nyt oli perustettu tehtaita myös Eurooppaan ja Amerikkaan ja tietysti sieltä Japanista se liinauksen ja laadun työkalut ja menetelmät oli tuotu sellaisenaan myös sinne Euroopan tehtaisiin ja Amerikan tehtaisiin, mutta se ei vaan niin kuin toiminut, koska sitä samanlaista kulttuuria ei saatu siirrettyä siinä. Että se niin kuin pointti tässä on tällaisen niin kuin kulttuurinkin rakentaminen, se ottaa aikansa, että pelkät menetelmät ei vielä tuo sitä tavoiteltua hyötyä, vaan se oikeasti pitää niin kuin lähteä sille, että se johto ja kaikki siellä kautta linjan niin kuin ymmärtää, että miksi näitä asioita tehdään, miksi näitä menetelmiä käytetään ja miten niitä käytetään, niin sitten sieltä niin kuin voidaan saada jotain hyvää irti. Mutta hukka, eli täällä on nyt sitten, kun tämä Japanista tulee, niin täällä puhutaan nyt mudasta, murista ja mutasta, eli hukka on muda. Näitä nyt ei tarvitse muistaa, että mitä nämä nyt japaniksi tarkoittaa, mutta jos joskus joku törmää tuollaisiin sanoihin, niin muistaa, että ai niin oli niitä liinin juttuja. Ja tässä nyt on nämä hukan muodot, 7 muotoa, mistä tuossa tulee vielä seuraavilla kalvoilla vähän esimerkkejä. Nämä on niin kuin ne aika yleiset jutut, ja niin kuin jo tuossa sanoin, niin esimerkiksi vaikka opinnäytetöissä niin hyvinkin pitkälle näiden asioiden kanssa pyöritään. Eli kaikki sellainen on hukkaa, mikä on tuottamatonta tekemistä, josta asiakas ei ole valmis maksaa. Monesti tuohon lisätään vielä 8. hukka, eli tällainen työntekijöiden potentiaalin hyödyntämättä jättäminen, eli ehkä kauniisti puhutaan, että työntekijät on meidän voimavara ja niin poispäin, mutta sitten ei kuitenkaan kuunnella, että minkälaisia hyviä ehdotuksia ja parannuksia heillä olisi. Tai jos kuunnellaankin, niin niitä ei sitten viedä millään lailla eteenpäin, että se myös koetaan sellaiseksi hukaksi ja niin se kyllä niin kuin onkin. Mutta tosiaan niin kuin pelkkä hukan poistaminen, niin se ei ole vielä ratkaisu, eli se johtaa ongelmiin. Eli siellä on myös tällainen kuin ylikuormittaminen ja sitten ehkä se haastavin juttu toi epätasaisuuden poistaminen. Niin, taas klikata tuonne, pääsee eteenpäin. No nyt sitten tämä ylikuormittaminen, taas Japanista puhutaan murista. Ja tästäkin tulee kohta kalvoja, kun puhutaan resurssi- ja virtaustehokkuudesta. Se tavallaan niin kuin tällainen perinteinen tapa ja ehkä niin kuin ihmisellekin tällainen tutumpi ajattelumalli on se, että tehdään sillä 100-prosenttisella teholla työtä tai joku jopa tekee 110-prosenttisella teholla, mikä on jo sitten niin kuin aika hämmästyttävä teho. Ja siis ymmärrän kyllä sen, että kun on vaikka niin kuin yritykseenkin, kun sinne on hommattu työntekijöitä, siellä on koneita, laitteita, mihin on sijoitettu rahaa, niin totta kai ajatellaan, että niiden pitäisi sitten oikeasti niin kuin painaa sitä tuotetta koko aikaa, että miksi niitä muuten on sinne hommattu. Siinä on se ongelma, että jos me koko aika tehdään 100-prosenttisella teholla, ensinnäkin se iso ongelma on just siinä kysynnän vaihtelussa, eli sitten se aiheuttaa sen, kun siellä tulee erilaisia kysyntäpiikkejä, niin se 100% ei enää riitäkään. Ja toisaalta se, että jos me niin kuin koko aika tehdään niin kuin ihan siellä äärirajoilla, niin se kyllä aiheuttaa jo sitten sellaista niin kuin
valtavaa stressiä sille työntekijöille ja näkyy sitten esimerkiksi sairauspoissaoloina ja muutenkin väsymisenä. Koneet, laitteet, niitäkin pitää tietysti huoltaa ja säätää, niin sekin vaatii omat aikansa. Ja tuossa nyt on noita ylikuormituksen kolme syytä. No ensinnäkin se, että ei ole niin kuin mietitty sitä tekemistä silleen niin kuin ajatuksella, että siellä menee hirveästi aikaa siihen kaikkeen muuhun kuin siihen itse tekemiseen, mitä siinä pitäisi tehdä, mikä kuormittaa. Ja sitten siellä puhutaan 5S tällaisesta, eli nämäkin nyt on niitä menetelmiä, mitä käytetään, eli ollaan niin kuin yhdessä siellä mietitty, että minkälaiset työpisteet on, mitä työkaluja siellä pitäisi olla, minne ne puolivalmisteet tulee, miten ne lähtee, miten ergonomia on hoidettu siinä, mikä sinällä on ihan just sitä, mitä pitääkin tehdä, mutta sitten jos se tavallaan on puutteellisesti ohjeistettu, porukka ei toimi pelisääntöjen mukaan, osa toimii niin kuin pitää, osa ei toimi, niin se aiheuttaa myös sitten sitä sellaista ylimääräistä säätämistä. Ja sitten se hankalin asia mun mielestä tässä on, eli nuo edelliset, ne niin kuin on mun mielestä niin kuin jollain tavalla hoidettavissa ja ymmärrettävissä, kun vaan saadaan se sellainen tekemisen kulttuuri ja se yhteisenkin sellaiseksi, että kaikki ymmärtää, että miksi noita tuollaisia 5S-toimenpiteitä ja miksi niitä erilaisia ohjeistuksia on sinne tehty ja ymmärtää, että niitä pitää myös noudattaa, niin se on niin kuin silleen vielä jotenkin omalla porukalla hallittavissa, mutta sitten toi tuotantovolyymin vaihtelu ja sitä kautta tuleva ylikuormitus, niin siinä on niin kuin omat haasteensa. Eli nyt puhutaan siitä murasta sitten, eli tämä oli nyt se 3. ja mun mielestä se hankalin tässä koko hommassa. Eli mikä sitä vaihtelua aiheuttaa? Nyt niin kuin tässä ei puhuta nyt siitä vaihtelusta, eli kun meillä tulee jotain tuotteita ja kappaleita, että jos se jotenkin se laatu vaihtelee, se on niin kuin oletuksena, että se on jo kunnossa. Eli sehän nyt on kaiken ensimmäinen juttu, että mitä ikinä siellä tehdäänkin, niin ne koneet ja laitteet on säädetty silleen, raaka-aineet on valittu silleen, että se koneesta tulevan tuotteen mitat ja muutkin vaatimukset on niissä niin kuin rajoissa, mitkä sille on annettu. Että jos siellä on jotkut toleranssirajat, niin se sitten kivasti menee siellä toleranssirajojen välissä silleen normaali huojuntana. Se on niin kuin kaiken edellytys ylipäätään sille toiminnalle, että se toimii. Mutta sitten tämä vaihtelu, mitä tässä puhutaan, niin on ensinnäkin niin kuin asiakkaiden kysynnän vaihtelu, taisi helppoa, jos aina tilattaisiin tasaisesti samat määrät tuotteita. Mutta sehän nyt vaihtelee, joskus niitä tulee niin kuin niitä tilauksia hirmu paljon enemmän ja joskus sitten taas hirmu paljon vähemmän. Eli niin kuin, mitenkä se konekanta nyt pystyy ja ne työntekijät reagoimaan näihin vaihteluihin. Ja toisaalta sitten siellä itse tuotannon sisällä, kun siellä on paljon erilaisia koneita, laitteita, työpisteitä, soluja, niin mitenkä ne saataisiin silleen menemään, että ne niin kuin olisi tasavahvoja kaikki, ettei siellä ole sellaista, että yksi niin kuin kone pystyy työntämään 1000 kappaletta päivässä ja sitten seuraava vaihe ei pystykään tekemään kuin 100 kappaletta päivässä. Niin siellä on tällaisia tuotannon pullonkauloja ja tietysti niin kuin niistä pullonkauloista pitäisi saada päästä eroon. Niistä ei ikinä päästä kokonaan eroon, mutta jotenkin pitäisi saada se sille, että siellä ei olisi niin kuin hirmu epätasaisia työpisteitä. Että se vaihtelu siellä tuotannon sisällä ei olisi kauhean iso tai olisi ainakin mahdollisimman pieni. Tuossa puhutaan niin kuin yksi yleinen vaihtelun syy useissa yrityksissä käytössä oleva suurten eräkokojen filosofia. Ja sitäkin tuossa avataan kohta, kun mennään siihen
tuota, resurssitehokkuuteen ja virtaustehokkuuteen, eli tässä kalvossa. Tuota, resurssitehokkuus tarkoittaa sitä, että siellä nyt kun on se kone, niin siitä saataisiin mahdollisimman paljon tuotteita ulos. No se on ihan niin kuin hyvä ja ymmärrettävä ja tähän niin kuin pyritään, mutta resurssitehokkuuteen ei saa niin kuin, mennä sille, että unohdettaisiin se kokonaisuus. Ja kokonaisuus on nyt sitä virtaustehokkuutta. Eli mietitään sitä, että kuinka nopeasti se tuote saadaan sieltä sille asiakkaalle. Että jos yksi kone puskee nyt töitä, niin kuin saa tuotteita tehtyä tosi tehokkaasti, mutta jos se sitten niin kuin hankaloittaa seuraavia vaiheita, niin silloin se ei ole, niin kuin, siinä ei ole kokonaisuuden kannalta mitään järkeä. Eli ehkäpä tässä mä ihan tuossa äsken piirsin tällaisen hienon kuvion, missä mä nyt koitan avata resurssi- ja virtaustehokkuutta. Eli meillä on tässä nyt erilaisia työpisteitä. Jos me nyt ajatellaan, että täällä on nyt vaikka niin kuin joku kone A, joka saa tehtyä nyt vaikka 1000 kappaletta päivässä, ja se eräkoko nyt on vaikka se 1000 kappaletta, että tämä tekee. Ja nyt se tekee sitä 1000 kappaletta, ja sen pitäisi, niin kuin täältä tulee tuotteita tuolle työkoneelle B ja työkoneelle C, josta sitten taas menee tuotteita työpisteelle D, joka vaikka niin kuin kokoaa näistä kahdesta solusta tulevat tuotteet yhdeksi, mikä menee sitten taas eteenpäin. Nyt jos me ajatellaan, että tämä nyt tekee sitä 1000 tuotetta vaikka päivässä, ja jos oletetaan, että vaikka tuolla kestää sitten jatkojalastoa niitä, ottaa nyt tällainen simppeli esimerkki, mutta jos tuolla nyt kestää tuolla P-kohdalla vaikka 2 päivää jatkojalostaa sitä tuotetta, josta se menee sitten tuonne. Ja toisaalta täällä on sitten C, jonka pitäisi saada myös tältä koneelta A-tuotteita, vaikka se 1000 kappaletta kanssa. Ja sillä nyt menee vaikka nyt taas se 2 päivää siihen, että ne saa nyt tänne D:lle. Nyt jos me ajatellaan, että tämä tekee ensteksen 1000 kappaletta tolle ja sitten se lähtee tekemään 1000 kappaletta tolle, niin silloinhan tämä D joutuu odottaa täällä kovinkin pitkän ajan, että se saa niin kuin tuotteita, mitä se pystyy kasaamaan, koska tuolla meni se 2 päivää ja tämä vasta lähtee sitten tekemään tälle kun se on ensin tehnyt tolle P:lle, niin tällä menee sitten taas oma aikansa se 2 päivää ennen kuin ne tulee tuonne D:lle. Nyt jos me kun ajatellaan resurssitehokkaasti vain tätä konetta A, niin silloinhan sen kannattaa tehdä se 1000 tuotetta aina valmiiksi. Ja sen jälkeen vasta vaihtaa sitä asetetta, jos sillä menee asetteen tekoon vaikka tunti. Ja sitten kun se on tehnyt nyt 1000, tehdä se asetteen vaihto ja sitten tehdä taas tälle C:lle. Mutta jos me ajatellaan taas virtaustehokkaasti, niin jos se nyt vaikka tekisi vaikka 500 ensin ja laittaisi ne sitten tuolle P:lle ja tekisi sen asetteen vaihon ja taas tekisi 500 tonne, niin se jo nopeuttaisi tätä läpimenoaikaa. Tavallaan tässä nyt pitäisi löytää se optimi, että minkälaisissa eräkoossa tämän kannattaisi nyt syöttää tuota P:tä ja C:tä. Ja se kenties joutuu tekemään siinä useammankin asetteen niin kuin, ja vaihtaa sitä tekemistä, että se syöttää silleen P:tä ja C:tä, että saataisiin tämä kokonaisuus menemään mahdollisimman nopeasti tuonne D:lle. Tässä nyt esimerkiksi, jos vaikka tullaan vaikka palkkaukseen, jos tälle A-koneenhoitajalle on urakkapalkka, niin sehän ei silloin mielellään lähde sitä urakkaa keskeyttämään eikä tekemään niitä asetteenvaihtoja siinä kesken kaiken. Eli silloin se niin kuin paukuttaa sen 1000 ja vielä vähän ylimääräistäkin, että täällä on sitten kasa odottamassa, mitä tämä P tekee, ja nämä venailee siellä tosi pitkään. Että tavallaan tämä niin kuin vaikuttaa moneen asiaan. Ideaalihan olisi, että täältä niin kuin tulisi
silleen, että kun tämä A vielä tekee niitä ensimmäistä 1000 tolle ja ensimmäistä 1000 tolle, niin täällä olisi jo niin kuin kasattuna tuotteita ja niitä menisi sitten tänne E-vaiheeseen ja mahdollisesti eteenpäin. Että täältä tulisi putken päästä uusia niin kuin valmiita tuotteita jo, vaikka tämä vielä tekee tuotteita B:lle ja C:lle. Eli sitä kautta niin saataisiin nopeammin. Ja kenties, jos täällä tapahtuu jotain virheitä täällä A-kohdassa, niin se, että jos niin tehdään kaikki 1000 valmiiksi tonne ja 1000 tonne ja sitten kasataan tuolla niitä ja huomataan, että aha, siinä olikin niin kuin virheitä esimerkiksi niissä tuotteissa, mitä on tehty tälle, niin sitten joudutaan taas aloittaa alusta se tekeminen niin kuin tälle C-osalle, mikä ottaa aikaansa, mutta jos siellä nyt sattuisi, mitä nyt ei tietenkään satu, mutta jos sattuisi joku virhe ja sieltä tulisikin silleen tasaisena nauhana tänne, niin siihen päästäisiin siihen virheeseen kiinni jo siinä vaiheessa, kun täällä on vielä tekemättömiä töitä, eli niin kuin minimoida se niin kuin vahinko mahdollisimman aikaisin. Mutta se, että ajatuksena yksinkertaista, mutta niin kuin haaste on sitten löytää se, että minkälaisissa palasissa näitä nyt pitäisi tänne laitella, että sieltä saataisiin mahdollisimman nopeasti niin kuin kaikille töitä ja saataisiin se virtaus menemään mahdollisimman jouhea. Helpompi on aina niin kuin ikään kuin miettiä se resurssitehokkuuden kautta tai tehdä aina tuotesarjat valmiiksi ja pukata niitä sitä mukaan eteenpäin, mutta kyllä se vaan niin kuin tänä päivänä pitäisi jotenkin löytää sieltä sellainen fiksumpi tapa toimia ja pitää se virtaus niin kuin siinä mielessä. Kysyä saa, jos tuntuu, että ei ole niin kuin ymmärrä yhtään, mitä mä juttelen. No niin, sitten täällä on tällainen Kingmanin yhtälö. Tämäkin on niin tuore yhtälö kuin vuodelta 1961 tehty, mutta tämä vaan kuvastaa sitä, että nämä niin kuin on ollut tiedossa jo hyvinkin pitkään nämä asiat. Ja tästä nyt, miksi tämä tässä on, niin tästä on tämä, olikohan tämä John Kingman, niin silloin 61 tehnyt tuollaisen kaavan, minkä mukaan se nyt sitten niin kuin laskee tai piirtää kuvaa, missä on huomioitu nyt sitten tuo kysynnän vaihtelu. Ja mitä tästä nyt olisi hyvä ymmärtää, ja jos ei tätä kuvaakaan muista, niin muistaa vaan se, että kun tässä nyt on tuo vaaka-akseli on resurssitehokkuus, eli se aina menee paremmaksi, kun mennään tuonne oikealle päin. Ja sitten virtaustehokkuus, mikä taas niin kuin pienenee, kun mennään tänne ylöspäin. Ja samalla niin kuin läpimenoaika kasvaa, kun mennään tuonne ylöspäin. Niin tämä nyt on tämän Kingsmanin mukaan, ja oikeastikin se niin kuin, siis, tämä pitää kutinsa tämä Kingsmanin kaava, mikäli niin kuin uskomme me viisaampia, ketkä näiden kanssa niin kuin pelaa ja ihan tuolla yrityksissäkin, niin että jos koitetaan saada se resurssitehokkuus yli 80%, niin silloin tämä virtaustehokkuus lähtee niin kuin voimakkaasti pienenemään. Eli siitä ei se läpimenoaika ei siitä niin kuin kasva. Eli jos me halutaan nyt tehdä sillä 100% tehokkuudella siellä joka koneella, niin jossain kohtaa se töppää ja silloin se läpimenoaika kasvaa. Että toi 80 nyt on sellainen yhdenlainen kulminaatiopiste. Tuossa nyt on tämä punainen käyrä kuvastaa sitä, että siellä on niin kuin voimakkaasti vaihtelua niin kysynnässä kuin siellä itse firman sisälläkin. Ja tässä sitten on vähän vaihtelua, mutta se vähän riippuu siitä vaihtelun määrästä, mutta sellaisena niin kuin nyrkkisääntönä, että kun niitä koneita, laitteita, henkilöstöä mitotetaan, niin se olisi niin kuin tavallaan sellainen 80% tehokkuus, että sinne pitää jättää sitä pelivaraa 20%, niin oltaisiin sellaisessa jonkunnäköisessä optimitilanteessa. Yrityksen sisäistä sitä niin kuin vaihtelua voi
ja pitääkin koko aika koittaa just jotenkin pelata, että siellä niin kuin ei tehtäisi välttämättä niitä jättiläissuuria eriä jos se, niin kuin se tilanne on vaikka tuon edellisen kalvon mukainen. Ja toisaalta sitten jos tehdäänkin niin isoja eriä, niin jotenkin niitä pitäisi silleen pilkkoa, että se menisi jo sitten sinne seuraavaan vaiheeseen ja seuraavaan vaiheeseen, että sieltä tulisi sieltä putken päästä uutta tai valmista tuotetta mahdollisimman nopeasti. Sen niin kuin kysynnän vaihtelu, siihenhän nyt on nyt vähän vaikeampi reagoida, että ainoa mitä nyt tietysti voi niin, ja mitä tehdäänkin, niin on, että seurataan tällaisia kysyntäennusteita, ja tietysti jos meillä on jotain sesonkituotteita, niin niitä jo tehdään pikkuhiljaa valmiiksi varastoon, että vaikka niin koko aika seurataankin, että kuinka paljon kannattaa sinne varastoon tehdä, mikä on järkevää, niin kyllä siinäkin se maalaisjärjen käyttö pitää olla koko aika mukana, että et, et, kun puhutaan, että tehdään juuri oikeaan tarpeeseen, niin kyllä sitä niin kuin tarvetta pitää aina ennakoida. Mutta se, että siinäkin on omat haasteensa, että jos vaikka tehdään punaisia, vihreitä ja keltaisia polkupyöriä, niin mistä me tiedetään, että onko tämä kesän puumi nyt punaiset pyörät vai vihreät pyörät, että mitä kannattaisi tehdä eniten. Niin tehdään varmaan kaikkia jonkun verran, ja sitten jos niin tuntuu, että nyt punaisia menee ihan hirmu paljon, niin sitten pusketaan niitä punaisia vielä sinne lisää. Mutta nääpä ne keinot. Tuossa nyt on niitä hukkia, tuossa nyt on se 8 hukkaa, ja monesti niin kuin pyöritään tämän ikään kuin tuotannon tasolla, eli tätä on paljon niin kuin mietitty, että millä niin kuin näistä päästäisiin eroon ja miten näitä saataisiin niin kuin pienennettyä. Toki niissä aika nopeasti huomaa, kun yrityksissä käy, että toisissa tuo homma on niin kuin hyvinkin mietitty, ja sitten on toisissa yrityksissä näkisi, että aika niin kuin pienilläkin muutoksilla pystyttäisiin niin kuin näistä asioista saamaan enemmän niin kuin irti. Mutta sitten toi toinen, että ihan yhtä lailla se niin kuin informaatio ja siellä toimiston puolella, mitä tapahtuu, niin kyllähän sielläkin on niin kuin hirveästi parannettavaa. Et meillä on siellä erilaista informaatiota, mitä me syötetään vähän niin kuin joka järjestelmään ja kaikille ja varmuuden vuoksi. Ja avataan useita töitä ja me ei saada oikein mitään valmiiksi tämän tapaisia asioita. Odottaa erilaista hyväksyntää työt ja näitä, että kyllä tuohonkin niin kun, sieltä niin kun löytyy hirmuisesti parannettavaa. Jossain kirjassa luki, tai se oli sellainen Torkkalan kirja, joka just niin kuin enempikin tuonne toimiston puoleen miettinyt tätä liinausta, niin musta sinne oli hyvin kirjoitettu, että lopeta aloittaminen ja aloita lopettaminen. Eli kun koko aika tuntuu, että aloitellaan uusia juttuja, mutta ei saada sitä edellistäkään tai yhtään mitään valmiiksi, niin viedään nyt niin kuin asiat maaliin ja aloitellaan sitten vasta niin kuin uusia juttuja. Tässä nyt on sitten myös tällainen yksi kalvo, eli niin kuin, tämä niin kuin perinteisen ja liinin ero on se, että liinissä oikeasti niin kuin mentäisiin katsomaan sinne, että missä ne niin sanotut ongelmien juurisyyt on. Ja kuka sen, niin kun, ketkä siellä katsoo, niin tietysti siellä pitää olla sellaisia henkilöitä, joilla on niin kun, valtaa tehdä niitä päätöksiä. Mutta siellä pitää olla tietysti myös niitä henkilöitä, ketkä oikeasti sen asian kanssa siellä painii, jolla on se niin kun, kokemusperäinen tieto siitä, että nämä on niin kun, ne ongelmat. Ja niitä ei voi tehdä missään kokoushuoneessa sellaiset, jos et sä niinku yhtään niinku tiedä, miten se niinku, mikä siellä on meininki siellä niin sanotusti siellä salin tehtaan tehtaan pinnassa tehtaassa,
Kaikki tällaiset päätökset, mitä ylipäätään tehdään, investointiparannukset, mitä onkin, niin ne pitää perustua tosiasioihin eikä tuollaisiin mielikuviin, kertomuksiin, anekdootteihin. Eli meillä kaikilla, kun käydään tuossa, ollaan kahvilla, ruokatunnilla, niin on erilaisia mielipiteitä, mitkä asiat on niin kuin huonosti ja mitkä voisi olla paremmin ja niin poispäin. Mutta sellaisten kahvipöytäkeskustelujen perusteella ei tehdä päätöksiä, vaan oikeasti se pitää olla mitattua data. Et siellä pitää miettiä ne mittarit, että mitä mitataan, miksi mitataan, miten sitä seurataan, mitä niille niin kuin, tuloksille tehdään, miten ne tulokset tukee toinen toisiaan, miten ne vie niin kuin, kohti sitä tavoitetta, mitä niin kuin, siltä toiminnalta halutaan koko yrityksen tasolla. Se, että niin kuin mä tiedän kokemuksesta, että jos lähdetään miettimään, että minkälaisia asioita olisi hyvä seurata, niin sieltä niin kuin löytyy hirveästi niitä, että tot olisi kiva seurata, tot olisi kiva seurata ja tota olisi kiva seurata, mutta pitäisi niin kuin aina viedä se ajatusketju loppuun asti, että et, et, miten sitä mittaritietoa tarkastellaan ja mitä sillä tuloksella tehdään ja oikeasti, että niistä niin kuin mittareista tehdään jotain johtopäätöksiä. Ja jos ne on huolimattomasti valittu ne mittarit ja se mittareihin syötettävä tieto ei ole oikea tai ei ole sellaista relevanttia, eli se on vähän sellaista niin kuin hihasta heitettyä tietoa, niin kun edelleenkin sen tiedon perusteella tehdään jotain johtopäätöksiä, niin jos ei se perustu tosiasioihin, niin sitten se menee se ihan vihkoon se johtopäätös siitä. Ja tämä on nyt sitä yrityskulttuuria, että kaikkien pitäisi ymmärtää, että miksi asioita tehdään niin kuin tehdään ja miksi asioita mitataan ja miksi on tärkeää, että se tieto viedään oikeanlaisena sinne minne se sitten ikinä viedäänkin. Tässä on tätä jottiajatusta vähän avattu, eli tässä on taas näitä työpisteitä ja toi kolmio tarkoittaa pientä puskurivarastoa, eli toikin, että aina niitä varastoja tarvitaan, että se on nyt se niin kuin mietintä, että minkä suuruisia ne varastot pitäisi olla. Että se, että jos ei ole yhtään niin kuin mitään tavaraa, että aina lähdetään ihan nollasta, niin se ei niin kuin nopeuta sitä läpimenoaikaa. Että tässäkin pitää olla sellainen niin kuin ajatus mukana koko aika, että kyllä siellä tarvii olla tavaraa, että saadaan sitä tavaraa niin kuin jalostettua ja tehtyä valmiiksi. No, tavara liikkuu työpisteeltä toiselle. Sitten tämä jotin ajatus on, että tuossa kun se hienosti lähtee se tuonne työpisteelle jalostettavaksi, niin siitä tulee informaatio tuolle edelliselle työpisteelle. Eli se voi tulla jostain tietojärjestelmästä tai puhutaan tällaisesta kaksilaatikkomenetelmästä, Kanbanista, eli Kanban tarkoittaa, että se on jotenkin tuollainen visuaalinen, selkeä juttu. Siinä voi olla vaikka joku lava, että sitten kun se lava otetaan tänne työpisteelle 2 niin kuin työstettäväksi käsittelyyn, tehdään jotain, niin täällä työpiste 1 näkee, että aha, nyt siellä on tyhjä paikka, eli se on niille tietoa, että nyt pitäisi ruveta tekemään taas vastaavanlainen määrä tuotteita tuolle työpisteelle 2. Eli niin kuin tehdään siihen tarpeeseen. No sitten sieltä löytyy aina joku kohta, mikä on se, mikä ei pysy siinä samassa tahdissa kuin nämä. Eli ei pysy siinä virtauksessa. Eli se on se pullonkaula. Niin, nyt on pullonkaulan eteen. Siihen nyt sitten tehdään se isompi varasto, mitä tämä pullonkaula tekee. Vaikkapa jos nämä tekee yhdessä vuorossa töitä, niin tämä pullonkaula tekee 2 vuorossa, eli se kerkee siinä ajassa sitten niin kuin purkamaan tämän kasan siten, että sille jää vielä pikkusen siihen tavaraa, kun nämä tulee sitten taas töihin ja rupeaa sitten tekemään sitä isompaa kasaa tuolle. Mutta täällä on sitten se kasa siirtynyt tämän pullonkaulan yli, ja täällä tämä menee niin kuin tällaisella työntöohjauksella eteenpäin, eli nämä 2 työpistettä nyt pystyy
taas purkamaan tämän kasan sen yhden päivän aikana. Eli tuo pullonkaula on nyt se, joka määrittää sen, että kuinka paljon siellä kannattaa tehdä. Eli, eli jos nämä nyt täällä tekee taas resurssitehokkaasti vaikka sen 2 vuoroa töitä tai 3 vuoroa työtä ja toikin tekee 3 vuoroa töitä, niin sehän ei niin kuin hyödytä sitä lopputulemaa millään lailla. Se vaan tarkoittaa, että tähän tulee sitten niin kuin koko aika isompi ja isompi kasa töitä. Eli tämä määrittää sen rytmin. Ja nyt se tärkeä juttu on, että koko aika pidetään huoli, että tällä työpisteellä 3 on tekemistä. Että jos tämä työpiste 3 nyt sitten niin kuin jostain syystä huilaa siinä vaikka puoli työvuoroa, niin se ei sitten pysty saamaan kiinni millään. Paitsi sitten, jos se nyt voisi vielä tehdä 3. vuoron, mutta jos se vaikka tekee valmiiksi jo 3 vuoroa, niin sitten se on niin kuin aika vaikea. Sitten tulee viikonloput ja jos nekin on tehty, niin sitten ei enää niin kuin pysty oikein niin kuin mitään tekemään. Täällä se on imuohjausta. Ja edelleenkin tuolla lukee, että niin kuin se pitää selvitä niistä normaalivaihteluista, eli täälläkin nyt niin kuin se 80% sääntö on hyvä muistaa. Ja tämä on niin sanottua työntöohjausta, eli siinä nyt sitten työnnetään tuotetta näiden työpisteiden läpi. Mutta täällä on paljon terminologiaa, resurssitehokkuus, virtaustehokkuus, jottia tai englanniksi jittiä, pullonkaulaa, imua, työntöohjausta. Nämä on niin kuin hyvä jotenkin hahmottaa omassa päässä, että niin kuin, mitä näillä tarkoitetaan, miten nämä hyödyntää sitä omaa niin kuin työyhteisöä. Ensin avata nämä termit itselle, että ymmärtää tosissaan, mitä se tarkoittaa. Avata ne sille, että pystyy kertomaan myös sille omalle työyhteisölle, mitä nämä tarkoittaa. Ja sitten vielä niin kuin miettiä, että miten nämä oikeasti niin kuin hyödyntää sitä omaa tekemistä siellä. Ja jos se sen sinällään niin kuin, on me ihan yksi yhteen, niin sitten, että miten näitä voisi jotenkin niin kuin modaten hyödyntää siinä omassa toiminnassa. Tuo on jottia, toi on pullonkaulaa tai kapeikko-ohjausta. No, tuosta pullonkaulasta vielä, siitä käytetään lähinnä TOC, eli Theory of Constraints, ja tuo constraint on taas tällainen yksi henkilö, se on kirjoittanut tästä sellaiseen niin kuin romaanimuotoon ihan luettava kirja, en muista miltä vuodelta, mutta hyvinkin niin kuin vanha kirja. Eli tämä kaveri kierteli siinä yrityksessään, missä työskenteli ja mietti, että kun kauhea tohina on päällä, mutta ei tavaraa oikein niin kuin tule sitä tahtia asiakkaille kun pitäisi, niin se sitten rupesi niin kuin sitä vähän hahmottelemaan ja siitä niin kuin huomasi, että siellä on, siis tavallaan nyt jälkeenpäin tuntuu ihan itsestään selvälle, että siellä on, niin kuin, on näitä jarruttavia pullonkaula työpisteitä ja se sitten niin kuin lähti miettimään, että miten sitä voisi sitä virtausta saada paremmaksi ja jotenkin niin kuin torpata niitä pullonkauloja. No, tämä nyt on, ensiksi pitää katsoa, että mitkä ne on ne pullonkaulat ja mistä se johtuu. Onko se laatu, kapasiteetti, toimintatavat, ohjeet. Tässä seuraavassa kalvossa katsotaankin arvovirtakuvausta, mikä nyt on vähän samantapainen kuin siellä videoissa oli niitä prosessikuvauksia. Katsotaan kohta sitä arvovirtakuvausta. Ja erilaiset työtutkimukset ja niin poispäin. No sitten kun se löydetään, niin tietysti lähdetään miettimään, että voisiko sitä tehostaa jotenkin sitä pullonkaulaa saadaanko sinne niin kuin esimerkiksi vaikka tällaista työnkiertoa, niin kuin työntekijöiden työnkiertoa, mikä olisi myös hyvä koko aika
jotenkin niin kuin miettiä, että miten saataisiin ne työntekijät, ketkä siellä on, niin silleen opettelemaan myös vähän niin kuin useampaa työvaihetta, jolloin niitä voitaisiin hyödyntää sitten vaikka niin kuin pullonkauloissa, kun taukojahan siinäkin pitää pitää, niin sieltä voisi sitten joku tulla siksi aikaa siihen pullonkaulaan töihin, että pystyy pitämään tauon. Smedi tarkoittaa sitä, että jos siellä on niin jotain asetteiden tekoa, niin miettii aika tarkastikin, että miten se kone seisoisi mahdollisimman vähän aikaa, että voiko siellä olla niin kuin joku jo niin kuin tavallaan tällä ulkopuolinen asete, että heitetään vain joku lavetti sinne sisään, että siinä on jo asetteet tehty. Jos on joku vaikka muovikone, missä vaikka jotain muottia pitää lämmittää X määrä aikaa, niin siellä olisi jotenkin niin kuin valmiiksi esilämmitetyt muotit ja niin kuin kaikkea, mikä niin kuin tekisi sen koneen seisokkiajan mahdollisimman pieneksi. Joo, sitten että se, että niin kuin pitää muistaa se, että tosiaan se pullonkaula on se määräävä tekijä. Että se, että vaikka me saataisiin kuinka hierottua niitä muita vaiheita tehokkaammaksi, niin se ei vielä auta, jos se pullonkaula edelleen siellä jarruttaa. Eli se pullonkaula ohjaa sitä. No sitten se tietystikin, että jos niin kuin erilaiset tehostamiset ei tuota sitä haluttua ratkaisua ja kuitenkin se kysyntä niin kuin pysyy sellaisena, että nähdään, että se pullonkaula tulee olemaan siinä aina vaan, niin sitten se on jo niin kuin yksi vaihtoehto on sitten, että investoida, että saataisiko siihen vaikka toinen kone tai tehokkaampi kone tai niin kuin tämän tapaisia asioita. No niin, ja sitten mennään taas vaiheeseen yksi, jos niin kuin saatiin se ratkaistua, niin yleensä sieltä aina niin kuin löytyy joku uusi pullonkaula, että tämä nyt on tällaista jatkuvaa parantamista. Mutta siinä oli se kalvo ja siitä nyt niin kuin sellaisena isona pointtina oli, että liinaus, se on muutakin kuin niitä hukkujen poistua, eli se on myös sitä, että pitää pitää huoli, että ei tule tällaista niin kuin, ei ylikuormiteta, eli me ei niin kuin päästä sinne 100% tehoon, vaan pidetään niin kuin maksimissaan se 80%, ja miksi se on, niin on just niin kuin tämä tällaista kysynnän vaihtelua, ja muutenkin sitä niin kuin vaihtelua siellä yrityksen sisällä, niin näitä pitäisi jotenkin koittaa tasoittaa. Siinäpä se nyt. Mä lopetan nauhoituksen vähäksi aikaa.